Morjesta ja tervetuloa Fillaripäiväkirja uuden videon pariin. Missäs Ville me nyt seikkaillaan? Mehän seikkaillaan Posiolla. Last Arctic Frontier-hankkeen tiimoilla ollaan vähän seikkailemassa. Ja nyt tosissaan ollaan seikkailemassa. Vähän niin kuin uuden äärellä molemmat. Edes Ville, tuo paikallisopas, reittimestari, ei ole ihan niin kuin perille, että mihin tämä reitti meidät johdattaa. Mutta tässä ollaan muutama yö retken päällä. Tänään aloitettiin Posion keskustasta, ihan siitä Pentikin tiluksilta tämä retki. Aurinko oli silloin laskemassa ja nyt 20 kilometriä myöhemmin kuu on noussut jo korkealle. Mutta kyllä on lentäen tullut tämä parikymmentä kilsaa. Erittäin nopea. Ihan niin kuin itsestään tuli se joo. asfalttipätkä nyt varsinkin, mutta siis myös ne hiekkatiet, mitä tuossa oli. Jotenkin. Ja tuo on niin kuin jotenkin aivan käsittämätöntä myös se, että siis sortsikeli, syyskuun puoliväli. Todellakin. Puhuttiin, että niin kuin vähän semmoinen fiilis kuin kesäyö ajaisi. ihan jotenkin mystistä. Mutta näinhän se yleensä tapana on, kun Fillaripäiväkirjamiehen kanssa lähtee retkelle, niin ilmat hellii. Niin, sä uhosit, että meillä tulee olemaan hyvät kelit. Ihan sama missä sä oot. Joo, mutta katsotaan. Vähän semmoisen jännittynein tuntein ollaan tässä säätiedotuksia ihmetelty, koska saattaa olla, että vähän saadaan vettäkin viikonlopun aikana niskaan. Jep. Katsotaan, että se väistyy se ennuste, tai muuttuu se ennuste parempaan suuntaan. Mutta kerros Ville nyt kumminkin vähän, että mihin me ollaan nokkamme laitettu. No joo, me lähdettiin siis Posiolta tosiaan, niin kuin sanoit, Pentikin siitä pihalta ja lähdettiin pohjoiseen päin. Ja nyt huomenna olisi tarkoitus mennä hiekkateitä pitkin Palotunturiin, käydä huiputtaa Palotunturiin. Siinä varmaan jätetään pyörät varmaan tien varteen ja kävellään muutama kilometri sitten sinne tunturin päälle. Siellä pitäisi olla edelleen maja, ainakin viimeksi kun mä oon siellä käynyt, niin oli. Siellä pitää tauko. Tullaan sieltä alas ja sen jälkeen tullaankin Rovaniemen tielle. Reitti tulee varmaan tulevaisuudessa menemään eri kautta, mutta kun tämä on uusi reitti ja sinne on Posion kunta tekemässä jonkinlaisia parannuksia, rakennelmia, onko se sitten pitkoksia tai muita, mutta se osuus, miten me ollaan tämä reitti suunniteltu, niin ei ole vielä valmis, niin otetaan tällä kertaa varman päälle ja vähän oikaistaan. Yes. Ja jätetään pienlenkki tekemättä. Kyllä, Jaska varmasti laittaa sitten niin kuin sen oikean reittikepsin jäljen jakoon. Joo, videon kuvaukseen se tulee sitten, kun se on saatu valmiiksi. Kyllä. Sen jälkeen tullaan Rovaniemen tielle, sitten mennään periaatteessa niin Korouoman pohjoispäästä, tullaan Korouoman eteläpuolta alaspäin, päästään käymään Piippukalliolla katsomassa, miltä näyttää toi Korouoma. Joo. Ja sitten sieltä tullaan etelään päin Livojärvelle, jossain vaiheessa ollaan Livojärvellä yötä sitten toinen yö, ja sitten sieltä tullaan Livojärven maastopyöräreittiä, ulkoilureittiä pitkin sitten takaisin Posiolle. Ja maanantain iltana. Joo. Eli montako päivää? No nyt tänään kun lähdettiin, niin 4 päivää meillä menee tässä. Semmoinen about 230 kilometriä. Joo. Taitaa tulla yhteensä matkaa tällä viikonlopulla. Just näin. Voi olla, että se vähän lyhenee nyt, kun vähän oikaistaan. Joo. Ja tämä video tehdään yhteistyössä siis Itä-Lapin kuntayhtymän kanssa. Yes. Ja jos et ole katsonut meidän viime viikon reissua, kun valotettiin Korvatunturi, niin käy ihmeessä tsekkaamassa se. Joten tästä se meidän seikkailu alkaa. Me vähän poikettiin meidän alkuperäisestä reittisuunnitelmasta, koska meidän piti ajaa suoraan sinne Laavulle. Jonnekin. Joo, minne olisi matkaa, miten mä sen piirtelin ensin, niin 80 kilometriä, mutta kun oli vähän myöhäinen lähtö, tai päätettiin lähteä nyt tänään päivän aikaisemmin, mutta hyvin myöhään. Niin emme aja tänä yönä niin kuin loppua 60 kilometriä. Ei. Joten nyt otettiin tästä leirin varrelta jokamiehen oikeuksin, niin löydettiin tästä suht läheltä järven rannasta aivan niin tämmöinen puskaparkki, mihin me lyödään täksi yöksi leirikasaan. Ja tästä me sitten aamulla jatketaan matkaa. Kyllä. Joten tervetuloa uuden videon pariin. Nähdään huomenna. Pysään tarakalla. Se on hyvää yötä. Moro moro. Hyvää yötä.
Kas hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Täältä sitä Takkuvaaran huudeilta heräiltiin. Tämmöiseen pilvipoutaiseen aamuun saatiin nousta. Tuossa 8 huitteissa varmaan itse tuosta riippumatosta könysin ylös. Ja niin säkin olit tuossa hereillä, kun sulle huikkailin, niin teit nousua teltastas. Joo, kyllä taas ilman kelloa heräsi aika hyvin. Joo, ei tässä ole herätyskelloa tarvinnut näinä päivinä, kun ollaan retkillä oltu. Joo, aamupala liki syöty. Täällä vielä kaffet keittyy, tai vedet. Mulla on vaan pikakahvia mukana itellä nyt. Saa aina niin kuin nopeammin päivän käyntiin. Sitten lähdetään taas Satulaan. Lähdetään vallottaan tunturi. Kyllä, palotunturi. Joo. Siellä olisi meillä varmaan lounas voitaisiin syödä. Siellä on se vanha palovartijan maja on siellä huipulla. Niin. Varsinkin jos tää keli nyt taitaa tehdä tepposet meille nyt kuitenkin. Vaikka niin uhosin. Niin. Aika harmaan näköistä on. Joo, vähän se nyt sadetta lupailee tälle päivälle. Mutta katsotaan, miksi se siitä menee. Ei ole kumminkaan semmoinen tasaisen harmaa toi taivas, vaan tommonen laikukaskin. Niin voi olla hyvinkin sitten semmosia kuurojakin, mitä se tiputtaa siellä täällä alas. Nähtäväksi jää, mutta mielenkiinnolla odotan päivää. Ja tää kiehuu hyvin. Saa sulkea. Niin me päästään kaffejuontiin, joten me hörpätään kaffet, pakataan loput kamat fillareiden niskaan ja jatketaan teiltä pitkin eteenpäin. Nähdään tien päällä. Se on moro. Juonut. En oo muistanut. Hörpätään. Kippis. Oho, oikeekin. Oikeekin. Aika märkä tää on. No. Miten menee? Otteko ryki? Joo.
Eli terveiset täältä Palotunturi autiotuvalta. Se olisi päivän ensimmäiset 20 kilometriä kampea pyöritetty ja sitten on noin 2-3 kilometrin haikki tänne Palotunturi autiotuvalle. Joo. Safkat syötiin ja ajateltiin tässä, kun odotellaan, että kahvevedet tuossa kiehuu, niin vähän höpötellä kameralla. Jotta, kuinka se on kampi tänä aamupäivänä pyörinyt? Oikein hyvin. Alku tuntui hirveän raskalta, mutta kyllä se sitten kuitenkin yhtäkkiä oli 10 täynnä ja sitten jossain vaiheessa risteyksessä katsottiin, että Palotunturi, siihen on enää 2 kilometriä, kyllä, että aletaan kävelemään tänne. Joo. Vähän semmoisessa sumutinpullo ilmassa saatiin ajella, että sadevaatteet piti olla päällä, koska se vähän niin kuin meinasi kastella. Mutta kyllä se, vaikka ei ulkona nyt ole edes niin lämmin, ei varmaan edes 15 astetta, niin on se vaan niin kuin nuo sadevaatteet niskassa vaan vähän tekemistä. Että meinaa se alkaa vähän hiostua. Joo, ei se kivaa ole. No. Täällä saatiin nyt onneksi tupa lämpimäksi, niin saadaan kuivatettua vähän tavaroita. Ja fillarit tosissaan jätettiin tuonne tunturi alle, viriteltiin tarppi siihen ja fillarit sinne alle ja oli hyvä välppää sinne tavaroita. Ja ihan siltäkin varalta, että jos alkaa sataa, niin pysyy kamat sielläkin kuivana sitten. Mutta on kyllä todella makea toi reitti tänne. Vanhaa metsää. Just mietittiin, että ollaanko ikinä oltu tuommoisessa metsässä, mitä ei ikinä kaadettu. Niin en tiedä, toi niin vaikuttaa vähän jo sellaiselta, että haluan elätellä uskossa, että tämä olisi siis fakta, että sitä ei olisi, mutta tosi makea vanha metsä. Kyllä. Luonnonsuojelualuehan se on siis tämä Palotunturin huippu ja tämä retkeilyalue. Joo. Ja niin kuin helppokävelyinen reitti. Joo. Ei mitään semmoisia niin kuin suunnattomia ponnistuksia, ei mitään semmoisia älyttömän jyrkkiä pitkiä mäkiä eikä mitään. Toi tuli niin kuin nopeasti. Jep. Ja heitettiin kaminaan tuleet ja nyt täällä on lämmin. Poskia kuumottaa niin kovin, että on vähän väliä käynyt tuossa. Vaikka en monta puuta edes laittanut tuohon, mutta sen verran, että safkat tehtiin ja nyt kahvivedet tuossa kiehuisti. Nopeasti tuli lämmin tupa. Niin tuli. Joo. Jep. Mutta toi ilma näyttää harmaalta, mutta kumminkin se ei ole tämmöinen niin kuin tasainen sinkki tuossa nyt päällä, niin elätellään nyt toivoa, että päästään kuivin nahoin tuleva yön leiripaikkaan. Tässä kun ollaan kahvit saatu hörpättyä, niin sitten kerätään kimpsut ja kampsut kasaan tässä ja haikataan tonne tunturi alle ja hypätään taas pyörän selkään ja sitten meillä on siinä semmoinen 40 kilometriä vielä tälle päivälle suunnitteilla. Noinish. Kyllä. Meillä on nyt kaksi vaihtoehtoa leiripaikaksi. Vähän katsotaan se ensimmäinen, mitä se näyttää. Ja jos se on varattu tai tuulinen tai ei puita vaikka, että ei saa tulia tehty, niin mennään sitten muutama kilometri eteenpäin. Joo, se vaikutti niin hyvältä se muutama kilometri eteenpäin, koska siinä oli niin kuin vierekkäin 2 järveä, joilla molemmilla oli niin kuin tulevapaikka. Niin pystyisi vähän valkkaamaan sen, niin kuin, jos sattuu tuulemaan, niin sen mukaan sitten se vähän suojaisammana. Jep. Kun vierailet tämmöisillä autiotuvilla, niin on muutama hyvä juttu muistaa. Joo. No siivotaan jäljet ensinnäkin, että siis kaiken mitä tänne jaksaa tuoda, niin varmasti jaksaa just tuoda poiskin. Ihan perusjuttuja. Täällä oli hyvin esimerkillisesti kiehiset vuoltu tuohon valmiiksi, niin kuin pitääkin. Et mekin tässä sitten vielä ennen kuin lähdetään, niin vuolaan ne mitä käytettiin tuosta ja hakataan vähän lisää puita. Niin se on valmiina sitten seuraavalle, että ei tarvitse periaatteessa kun laittaa puut sisään ja oikein ihan tikkuperään, niin syttyy niin kuin takuu varmasti. Joo, näinhän sitä tehtiin. Heti raapasin tulet tuonne kaminaan sisään. Se oli helppo, kun kaikki oli valmiina ja kuivaa tuossa. Kyllä. Jotta. Eiköhän siinä jorinaa nyt vähäksi aikaa, niin palataan taas sitä pillarisatoa. Se on moro.
Reittimestari, paikallisopas Norppa näyttää. Se on aika silleen jyrkkä, että ei varmaan ajettavissa. Mä teen, on. Ei päästä. Ainakaan pakaa se. Sairaasti musti. Noniin, jatketaan. Hei. Mennä sinne. Tää on näille. Kikkelistokki. Ville. Aikamoinen päivä. On, niinku seikkailu. Joo. Seikkailu. Mistä me aloitetaan? Niin, aloitetaan vaikka siitä, että missäs me oikein ollaan. Keskivohon rannalla. Tämä on tämmöinen suoraan edessämme on Keskivoho ja sitten takana on Alavoho. Joo. Eli tästä menee semmoinen kapea kangas tuosta järvien välistä ja siitä laskee tietysti vesi myös välistä. Joo. Laavut molemmilla puolilla. Todettiin, että tämä oli vähän isompia Kivimalon näkymällä. Kyllä. Tämä Keskivohon puoli. Joo. Eli reittiä ollaan edetty tänään tuommoinen 60 kilometriä. Viimeksi oltiin Juttusella palotunturilla ja sieltä tosissaan jatkettiin matkaa.
käveltiin se upea reitti alaspäin ja Jep. siinä se jotenkin huomasi, että sehän vietti jatkuvasti alaspäin se reitti. Kun ei sitä jotenkaan sinne kävellessä tajunnut edes. Kyllä. Siitä sitten Satulaan ja ensimmäinen seikkailupätkä olikin sit aika nopeasti sen jälkeen semmoinen mettäautotie päästyi. Joo, toi oli vähän... Tää reittihän syntyi siis, en missään nimessä voi ottaa kunnia koko reitistä, että tässä on siis useampi tekijä ollut taustalla. Eräässä toisessa hankkeessa Posiolla on kartoitettu näitä ja tämä on nyt vähän semmoinen yhdistelmä. Monien yhteensattumien summa. Tämä ei ole valmis reitti, ei ole missään nimessä, että nimenomaan Posion kunta on rakennuttamassa tällekin reitille nyt niitä, on se sitten ehkä siltoja vai pitkospuita, että me selvitellään nämä asiat ja laitellaan sitten vaikka videokuvaukseen sitten. Mitä? Löydettiinkö me uro? Joo, nyt ollaan takaisin lappilaisella gravel-tiellä. Niin kuin näkyy, niin tää on tämmönen aika tiuhaan kuljettu tieura. Silkkiä nimenomaan tiedossa. Mutta joka tapauksessa niin tie päättyi ja sitten kartasta katsottiin, että no tästä se jälki menee. No sehän oli siis umpimetsä. Joo, meille tuli siinä semmoinen 0,5 kilometrin tunkkaussessio. Joo. Mutta se meni yllättävän nätisti. Siinä kumminkin meni semmoinen niin kuin joku mettäkone mennyt siitä, niin semmoinen ura. Mitä pitkin päästiin hyvin menemään. Et se ei ollut ihan semmoista umpimettää ja hirveitä kiviä. Että se meni yllättävän nätisti. Jep. Katsotaan, että toivottavasti tämä ei mene ainakaan huonommaksi. Siinä oli vähän tuommoinen poluton taivaalla. Pieni rykäys, tuommoinen siirtymä. Mutta ei toi paha, 0,5 kilsaa. 0,5 kilsaa, joo. Kun tietää, katsoo vaan, pysyy kartalla niin suunnasta. Joo. Highway-baanalla. Mutta vähän kartanlukutaitoja. Jatketaan matkaa. Vielä tunkataan tovi. Sitten kun se metsä päättyi, niin sitten se oli, kartassa näkyi ihan, että siinä menee niin kuin polku tai metsäautotie. No se oli hyvin umpeen kasvanut, varmaan vanha joku Savota tukkitie, tämän tyyppinen. Ja eihän siinä sitten ajeltiin hetki, niin meni kauan kun saatiin kuoret laittaa. Kyllä, jotenkin ihan kreivin aikaan alettiin vetää niin kuin kuorivaatteita niskaan. Kun vaatteet oli päällä, niin taivas rivis. Joo, vettä tuli siis aivan kaatamalla. Sitä varmaan tuli tunnin verran silleen niin kuin, ihan niin kuin reippaasti. Hyvin niin kuin virkisti mieltä. Joo, todellakin. Kyllä tässä kuorien vedenpitävyys. Ja sitten kun sade loppui, niin sitten oltiin taas vähän niin kuin valinnan edessä. Joo, eli reitti olisi jatkunut oikealle, mutta tosiaan tämä on nyt semmoinen, kun me saatiin Posion kunnalta nyt tähän vaiheeseen kartta, mikä on, niin kuin, mistä on tätä reittiä kartoitettu aikaisemmin, mutta siellä on todella pitkä pätkä, mikä vaatii rakentamista. Ja kartasta kun katsoi, niin se on siis, näytti kyllä niin märältä, että todettiin, että nyt me skipataan se kierros. Niin, skipattiin nyt sitten ja sillä säästettiin tietysti vähän kilometrejä aikaa, mutta koska siis olisi ollut ikävä todeta, että ollaan ajettu 10 kilsaa yhteen suuntaan ja sitten me ollaan ihan niin kuin suon laidalla ja se suo on pitkä. Niin päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, Sitten päästiin hetkeksi aikaa, mikä Rovaniemen tie? Rovaniemen Posio, asfaltille. Se oli nopeita kilsoja. Se oli nopeita kilsoja, mutta eipähän siinä kauaa viihdytty, koska navigaattori alkoi sitten opastaa, että poluille siitä ja sitten kääntyi vasemmalle niin tuommoinen moottorikelkkaura. Ja siinä hetken aikaa arvottiin, että uskalletaanko lähteä katsomaan ja löimme nyrkit yhteen, että todellakin. Mennään. Se oli vielä itse siellä luki kelkkauran voholle, tänne. Joo. Niin. Sehän olikin ihan mielenkiintoinen. Älkää kokeilko kotona. Joo. Tiehän oli hirveän mukava ajaa, se oli hyvin rullaavaa. Sitten se oli yhtäkkiä vähän umpeen kasvanutta, no ei mitään, läpi vaan. Kunnes sitten tie katkesi. Siinä meni puro, leveä puro, siis 2 metriä, 3 metriä leveä, sille, että loikkaamalla ei.
Ja sitten kun oltiin ajettu tietysti sitä, se oli hyvin jonkinlainen mukava alamäki, niin todettiin, että ei me nyt enää tunkata takaisin tähän. Ei todellakaan, vaan niin kuin, sit vaan pillaria sarvista ja yli. Jep. Joo, siinä sitten mullahan nyt kengät oli jo aivan lukimärät siinä vaiheessa, niin ei ollut väliä. Sä otit urheasti kengät jalasta. Kengät pois, ettei kastu ihan kokonaan. Joo. Ja sitten päästiin itse reitille tosi nopeasti sen jälkeen. Että joo, ei se ollut muutama 100 metriä. Se oli niin kuin sen arvoinen seikkailu. Joo. Mutta mä oon koko tämän niin kuin päivän ihmetellyt ja vähän eilistäkin, että tällä Posion reitillä on liki yhtä paljon nousumetrejä kuin Korvatunturin gravel loopilla, vaikka tämä on tosi paljon lyhkäisempi. Niin mä oon ihmetellyt, että missä ne niin kuin mäet oikein on. No, tänään niitä sitten oli. Joo. Ja sitten se niin kuin sateen kastelema hiekkatie ja silleen rasvat lähtenyt ketjuista ja niin ne oli suht rankkoja ne nousut. Meinas vähän niin kuin reiden päässä alkaa tuntumaan pienempikin nousu. Että jotenkin tuntuu, että vaihteita loppuu pyörästä, kun yrittää semmoista loivaa ylämäkeä kammeta ylös. Joo, mulla on 2 viimeistä vaihetta sanokin sopimuksen irti varmaan. Pitää vähän aamulla katsella niitä ylipäänsä öljytäpää ketjuja. Mutta sitten päästiin tänne ja sitten tapahtuikin seuraava. Siis voiko niinku uskomattomampaa tuuria käydä? Järjetön. Niinku tämmöisen niinku ryynäyspäivän jälkeen niin meillä on niinku sauna lämpöisenä. Nimenomaan sauna lämpöisenä. Aivan siis järjetön säkä, että kiitoksia vaan. Kyllä. Siis tuossa oli pariskunta ollut leiriä pitämässä tuossa ja asuntovaunun kanssa ja käytiin eka katsoa se aikaisempi laavu ja sitten tultiin katsomaan miltä tämä näyttää. Ja ne oli just saunomassa silloin siinä ja huhuiltiin vaan siinä sitten, että anteeksi häiriö, että ollaan menossa tuohon laavulle. Että. Ja vähän vitsillä siinä, että olisikohan saunavuoroa vapaana. No kuinka ollakaan sitten, kun tultiin tästä laavulta takaisin siihen, me ottiin hakemaan vähän polttopuita tähän, niin isäntä sanoi, että totta kai. Joo, siellä oli, että ei muuta kuin tässä on sauna ja tässä on vielä 2 kokista teille, tai siis kokikset molemmille. Siis ihan oikeasti. Joo. Tämmöistä täällä Lapin erämaassa. Joo, tätä ihan perus. Vähän gravelia kastutaan, ilta saunotaan. Joo, näin se menee. Katsotaan, onnistuuko huomenna samalla lailla. Tässä ollaan nyt tovi tulisteltu ja vähän saatiin tuossa iltapalaakin grillailtua. Saatiin tuommoinen perinteinen grillimakkara-idea itse asiassa Korvatunturilla. Joo, ei ollut makkaraa mukana, niin todettiin tälle retkelle on. Joo, koska niin, siinä oli semmoinen keskikäinen mies isänsä kanssa lähdössä sinne Korvatunturille patikoimaan, niin heiltä jäi 1 makkara yli ja ne kysyi, että maistuisiko se meille. Niin nyt ei kieltäydytty siitä makkarasta, niin se vähän alkoi silleen makuhermoja kutkuttaa, että tälle retkelle otetaan kyllä se paketti mukaan. Kyllä. Ja kyllä se tämän päivän päätteeksi maistukin. Sinappihuntunen makkara aika mehukkaa. Maistu todellakin. Oho. Oi. Ville meinaa koisiin laavussa jälleen. Mä sain riippumaton viritettyä ihan taas tuohon laavun viereen. Upea maisema edessä ollut. Niin Mikäs tässä on taas alkaa niinku yötä viettää? Jep. Pari pro-tipsiä. Kirves kannattaa, että ottaa sitten johonkin rinkkaan kuin reppuun tai laukkuun. Niin ei näitä pöllejä niin ihan linkkarilla ja eikä ihan leukullakaan paukuteta rikki. Ja tää on siis pieni. Jep. Nimenomaan. Oliko jotain muuta pro? Toinen pro-tipsi. Jos takissanne on ventilaatiot, niin kun tulee kaatamalla vettä, niin kannattaa laittaa ne kiinni. Se takki on yllättävän paljon vedenpitävämpi siinä vaiheessa. Joo. Meillä on vielä pari päivää edessä.
Posion seikkailu. Jep. Huomenna meillä on pitkä päivä. Vähän toki lyheni, kun alkuperäisen suunnitelman mukaan 8 kilsaa sitten meidän piti yöpyä tai mennä yhdelle kodalle, mutta sielläkään ei ollut siis kirvestä. Onneksi ei ollut. Onneksi ei ollut, koska me oltiin myös missattu tämä mahdollisuus saunoa. Joo. Mutta joo, niin vähän lyheni, niin nyt se taitaa olla vähän 90 kilsaa se huominen päivä. Joo. Mutta sitten onkin hieno leiripaikka meille tulossa. Jos ei tämä nyt ollut tarpeeksi hieno vielä. Tämäkin on todella hieno. Joo, mitä meillä sitten? Meillä on joku 140 jäljellä. Jos en ihan väärin muista. Jotain semmoista. Se on se viimeinen päivä on joku 5. Joo. 140-150 on varmaan niin kuin se, mitä on jäljellä. Jotta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin jatketaan retken päältä huomisessa. Se on hyvä yö. Hyvä yö.